viime vuonna Cupin loppuottelussa ja 3 vuotta sitten voitti Cupin. Olitteko silloin ehkä myöskin mukana? No ei oltu. No entäs tämä herra tässä minun oikealla puolella, niin mitäkäs te olette latautunut tätä iltapäiväottelua varten? No ei mitenkään erityisesti. Onko mitään tuommoista yhteistä kannatushuutoja tai jotain muuta vastaavaa? No ei ole mitään erikoista. No käyttekö te... Niin. Katsotaan siellä paikan päällä, minkälainen fiilis syntyy. Entäs täällä takana, käyttekö te yleensä seuraamassa Kyykän otteluja Lahden ulkopuolella? En minä ole Kyykän käynyt, mutta noita... Mä oon enemmän niinku jääkiekkomiehiä, että kiekkoreippaan kyllä ulkopuolella. No mikäs nyt sai tähän jalkapallotouhuun mukaan? On niin tyhjä lauantai ja pyhä, että täällä ei ole mitään jääkiekkoa tullut Lahden. No missä mielessä te lähdette mukaan? Lähdette siinä mielessä mukaan, että siitä tulisi semmoinen kansanjuhla? Ei, kun nimenomaan, että tulisi kunnon ottelu ja maaliakin jonkun verran. Ja 6-9 tuo Lahden mestaruuden automaattisesti. Niin, että 6-9 lähdette joka tapauksessa kannustamaan? Tietenkin. Kuinka muuten voi olla? No, eikö HJK:lla anneta mitään mahdollisuuksia? No onhan sillä vähän semmonen mahdollisuus, ihan kun tekojalkainen lähtis juokseen 1500 olympialaista. No mitäs te luulette, te herra siellä takana, että tää jalkapallotaso, jos olisi Suomessa parempi, niin olisiko siellä katsomassakin myöskin enemmän silloin tunnelmaa? Joo, no, kyllä se varmasti näin on. Pitäis saada vähän sitä kansainvälistä tasoa tänne. Kansakin innostui sinne sitten. No Lahdessa on vissiin jalkapalloinnostus joka tapauksessa tällä hetkellä hyvin korkealla, kun Kyykkä on menestynyt niin erinomaisesti. Joo, kyllä se pitää paikkansa. Niin kun tänäänkin varmasti 2000 lahtelaista tulee tänne Helsinkiin päin, niin eikö se osoita sitä juuri? Kai näet, mikä on paras! Kyykkä! Olemme nyt vähän ennen ottelun alkua tässä portilla. Onko toistaiseksi ollut sellaisia asiakkaita, joita on täytynyt käännyttää takaisin? On niitä muutamia kymmeniä ollut. Onko näin jalkapallokapin loppuottelussa tämä tunnelma riehakkaampi kuin normaaliotteluissa? No kyllä, se on suurin piirtein ollut esimerkiksi viime vuonna melkein sama. Onko järjestysmiehiä tänä vuonna täällä poikkeuksellisen paljon? Ei ole valitettavasti, ei ole ihan tarpeeksikaan, mutta poliisilta ollaan saatu vähän ylimääräisiä. Oletteko ehkä sitä mieltä, että suomalainen ei osaa oikein suhtautua tämmöisiin suuriin yleisöjuhliin? Se on kylläkin tosi, että yritetään viinan voimalla juhlistaa sitä vähän kovemmalla äänellä. Onko stadionilla ennen ollut koirapartioita? Ei ole, tämä on ensimmäinen kerta. No miksi näin ankariin toimenpiteisiin tai varotoimiin? No tämä on varotoimenpide lähinnä niistä kokemuksista, mitä aikaisemmin olemme saaneet. Nyt tässä on vielä tätä varsinaista peliaikaa jäljellä 20 minuuttia. Miten on järjestys säilynyt? Järjestys on säilynyt kyllä hyvin, ei voi moittia. Tunnelma on mukava, niin kuin urheilukilpailussa pitää ollakin, mutta toisaalta häiriköt olemme pyrkineet poistamaan ja näin on väki päässyt nauttimaan jalkapallosta ja nauttimaan tästä tunnelmasta. No, ilmeisesti seula on ollut noin melko väliä, ettei mitään tiukkaa linjaa. Ei ole mitään erityisen tiukkaa linjaa, kyllä hauskaa on saanut pitää. No onko tänne stadionille yleensä tehty mitään siis vahinkoja noille katsomorakennelmille tai joillekin muulle vastaaville? Hyvin vähän itse asiassa. Lähinnä pääosa vahingosta on roskaa ja erilaista epäsiisteyttä. Sehän kuuluu kuvaan. Se kuuluu kuvaan ja sitä varten siivoojat sitten työskentelevät. Hyvä kunnet! Same! Inspiroiko tämmönen kappottelu pelaajaa? Totta kai. Tää on unelma pelaa tämmönen matsi. No, se oli varmaan aika tärkeä maali, jonka teit tuossa ensimmäisellä jaksolla. Toivotaan niin. No. Loppuuko sinun peliurasi huipulla tähän kauteen? Mikä on huippu, en mä tiedä. Voisi siellä toisessakin divisioonassa olla ihan kivaa. Etkö enää ensi vuonna meinaa pelata mestaruussarjaa? En mä tiedä, saa nähdä nyt. Mitä se? Eikö tämä matsi perusteella pitäisi pelailla? Klubi voittaa vai? Tässä on vielä peliaikaa jäljellä muutama minuutti. Tämä on meidän matsi. Toivotaan niin, hyvä. Hyvä matke! Keijo Voutilainen, mestaruus tuli, mutta kappuvoitto meni. Oliko kuusi siellä kovat paineet tähän kapotteluun? No en minä usko, että meillä mitään paineita oli, mutta täytyy sanoa, että pelaajat oli aika väsyneitä. Varsinkin maajoukkueen pelat kaikki. Pekossa näkyi selvemmin tämä väsymys. Ja myöskin oli muut, jotka oli Englannissa pelaamassa, niin niissä näkyy. Ja, mutta täytyy sanoa todellinen nimessä, että kyllä HJK oli tänään parempi joukko.
Petteri, tuo oli varmaan elämäsi tärkein maali. Kyllä oli joo. No mitä sä mietit sillä hetkellä, kun pallo oli verkossa? Ei siinä voi paljon muuta miettiä. Pitää katsoa kelloa, että paljon jäljellä oli. Ja nyt on iloinen mieli, kun kappuhitto on kotona. Kyllä, kyllä. Oliko tämä yllätys klubille? Ei, kyllä me yritettiin tosissaan. Voitto. Vetä suolta, perukeru!